den radion tai television. Taskin jossain maailmalla taisteluja on. Sotia on käyty aina vuoksi kunniaan, mutta myöskin lähtee siinä henki viattomaan. Sotilaat! Ei armoa anna, sotilaat! Vuoksi uskonnon massaa kulkueissaan marssii joukko armoton. Vaarallinen ei oo kukaan ilman aseitaan, silti myöskin maahan aseettomat kaadetaan. Sotilaat! Ei armoa anna, sotilaat! Sotilaat! Saisi loppumaan, miten kansat toisiansa kunnioittaa.